joita tässä tämä on sama elukka kuin tuo. Ja sitten tähän jää ruokintapöydän viereen semmoiset pienet katveet. Tämän desinfioidun käden säästää mahdollisimman puhtaan. Mitä nämä nyt teet sitten? Mä vähän kokeilen, että missä vaiheessa se on. Että... Ihan on sorkat tässä jo sormen mitan päässä. Että... Tästä pitäisi löytyä kaksi etusorkkaa ja turpa. Tässä on ainakin yksi sorkka, joka vaikuttaa etusorkalta. Toinen sorkka on etusorkka. Luultavasti turpa, kun tuli hampaat vastaan. Mä voin tätä tässä pikkusen autella. Autella vaikka tulemaan. Voi, että sitä on kipiä olla. Joku vielä tunkee sormen. Mutta se vähän niin kuin avaa tätä luukkuakin. Mun käsi on suunnilleen ton karitsan pään kokoinen, että jos se mun käsi mahu sinne, niin ei sitä mahu karitsa ulos. Tässä vaiheessa, niin sä olet silloin vaan niin kuin tuo vuohinen pikkusen taipunut, niin ei tule kestää. Ai se tuntuu siltä nyt, että se on niin kuin taipunut niin. Ei se ole. Tämä oli ihan normiasennossa. Ihan. Mutta mä pystyn nyt vähän auttamaan tota emää, että mä kiskon noita kiikkuja tulemaan tuosta. Mitä sä kiskot tulemaan? Etujalkoja sorkista vähän otan kiinni. Sitten rupeaa paremmin ponnisteleenkin, kun tuo karitsa on tuossa synnytyskanavassa. Siinä näkyy sorkat. Nyt meni jo takaisin. Mä ajan niitä takaisin. Lampurin yksi tärkeitä ominaisuuksia on melkoiset näppivoimat. Niin. Nyt se ponnistelee tuo uuhi itse, niin mä vaan pidän tästä vastaan. Tuo limaset, liukkaat nuo jalat, niin rotepyyhkeellä saa hyvin tuosta. Tuosta pitäisi ruveta turpan näkymään kohtaan. Mä en kauheasti vedä, mä oikeastaan pidän vaan vastaan, ettei se enää näitä nyt saa tuosta takaisin. Nyt sitä tulee kakkaa, niin sen tietää, että tuo otsa, karitsan otsa, on tuossa. Siellä kieli näkyy jo tuossa. Kakkaa tolle. Tuossa kieli näkyy. Miltä se tulee pikkuhiljaa? Täällä luultavasti on toinenkin, niin tarvitsi sen toisen niin kauhean pitkään jonottaa, jos autetaan tämä. Mä tästä alaviistoja pidän näitä etusia tälleen erillään, että tuo pää mahtuu tuohon väliin. Nyt pystyis tuolta, ihanpa sepä tulee. Noin. Ja sitten tuosta. Niin. Hyvä. Ui. Naama puhtaaksi. Noniin, hyvä. Hyvä. Noin, vähän keuhkot auki. Katsomaan, mikä tuli. Karitsan laittaa tälle, että se ei jää retkottaan kyljelleen, vaan laita sen tämmöiseen aktiiviasentoon, että se on tuossa niinku rintalasten varassa ja jalat alla. Ja silloin sen on pakko niinku pönnätä tuota päätä ylös ja vettää henkeä. Ja tässä on helppo stimuloida, jos se oikein meinaa. Mutta tämä on topakka. Mutta jos se ei oikein hengittäisi, niin tälleen kun hyssyttelee, niin ne helposti sitten muistaa hengitellä. Mä katson nuo silmät, että ne on... Tuo on hyvä.
hyvä. Tämäkin on ihan hyvät silmät. Nuhi. Nuhi. Tuosta me tehdään sinua kuivaillaan ja äiti kuivaillaan. Mäkin tässä kuivailen, kun tuo ei tunnu häiritsevän emää se, että mä oon tässä. Jos häiritsis, niin mä tästä häipysin pois. Toista, mutta ei saa mennä monia aika tunteja, että ennen kuin se seuraava tulee ulos. Kielestä näkee, että rupeeko se hapettumaan. Silmät on hyvät. Tämä on pikkusen pienempi. Katsopas äiti, minkälainen. Tuosta katsotaan. Noin, sinne kauheasti. Heilu. Vähän semmonen heilu. Just tuolla ei monesti pönnää, että ne menee kyljelleen. Mutta sitä niitä ei passaa jättää kyljelleen. Pysyis tuossa. Noija. Sitten kun Karitsalla häntä liputtaa, tulee se tietää, että luultavasti se nieleekin sieltä menemään. Häntä heiluu. Pikkusen tuen sitä, että se nyt vetäisi ihan niin kuin monta kunnon imasulta. Vaikka minuutin söisi tuossa, niin sitten tietää, että se on aika paljon saanut. Mutta toisaalta sen pitää itse niin kuin oppia tuo asento, paikka ja asento, että mistä sitä. Mistä sitä ravintoa löytyy, mutta tänne on tupakkakaritsat. Hengästys, kun pitää syödä niin. Otsista. Jee, siitä se lähtee kuule niin. Saisiko nää elinvoimaa nyt?